Light ei se kirja. Tyrkkäri. Light ei se vitun kirja toiminna. Jösö, sä olit oikeassa, Light. Hei, sehän on mun 21. tulen kuolemaan muistutuspäivä. Tai no, tarkemmin se on kuukauden päästä, mutta olen silloin Tanskassa, niin haluaisin kiittää kaikkia kanavan jäseniä ja haluan, että tiedätte, että kaikki teidän rahat tulevat menemään suurimpaan videoprojektiin, mitä mä olen ehkä koskaan tehnyt. Minecraft, mutta se on täysin normaalin jälkeen. Ja nauttikaa tämän vuoden tyhmimmistä ja parhaista hetkistä. PS, muistakaa juoda vettä tänään. Ihan vaan tiedäksiksi tää on Metsin sivuprofiili oikeassa elämässä. Olisiko tää ei liity osiaan mitenkään, mutta voiko käydä Tokmannista hakea mulle roskapussi, mihin mahtuu ihmisruumis? Kuin niin? Ihan muuten vaan. Sä voit käyttää sun kroppaa pertauskumarsin pussiin. Ei vittu! Ota siitä! Älä vittu! Eikä odota! Ei vittu banaani! Ei punainen selli! Ei vittu kun mä oon täällä ruoan. Ei saatana! Ei! Ei vittu, ei näin voi käydä. Nyt potitsi vittu on siitä tieltä. Alright, eli mä otan 11. liikkeet. Use your ping tool to select your favorite animal. Susi. En tiedä maailman nimeä. Ei jumalauta. Laitetaan siihen, että kuolemasta kuollaan. Kuolemasta kuollaan. Sword Art Online. Joo, me teette. Jos me kuollaan Minecraftissa, me kuollaan oikeassa elämässä. Vittu, se olisi kyllä harmi. No itse asiassa en tiedä, kuinka vitu siistiä elää Minecraftin maailmassa. Minecraft-leffa. Kuka vittu sä oot? Mä olen Steve. Mites toi slime? Slime on vitun best. Se on best. Siis haloo. Tiedätkö, slime voi olla mikä tahansa muoto. Ja Emalterin jätkänä vittu kyllä se varmaan tiedät. Kyllä slimein on halunnut laittaa kulliin. Niinku, come on. Minecraftissa niin aina jos slime tulee vastaan, niin en mä juoksi karkuun, mä vaan menen makaamaan. Ota minut. Tänään testissä hyytelö. Joo, ei tätä vittu selvinpäin kestä. Näetkö sä tuon reijän tuolla vuodessa? Joo. Vitsi kompasta tuo. Mitä englantilainen hai huusi toiselle haille? Hai! ¿Quién carajo eres tú? Déjame en paz ahora o te mataré con mi megabat. Enderman. Tumma, komea, pitkä. Haloo? Kauniit silmät. Mä ainakin hukkuisin tuon selmiin. Siinä on vaan se, että jos se vähänkin kostuu, niin se lähtee pois. Paska! Totta. Ahaa. Easy. Ihan vitu easy. Kyllä... Miksi pelataan näin? Mega easy. Calibrating. Vitun läski. Fat as fuck. Diabetes 4. Onko sä ikinä nähnyt Batmanin samassa huoneessa? Varmaan on. Hämeenlinna tarvitsee minua. Täällä on niitä Juusulaatejuustorikoksia. Tietääkö Meri tästä jutusta? Ai varmasti tietää. Mun perryitele enää mitään vittu. Ensin sä oot harvo Reflektaa tää vittu. Tuli muuten mieleen yksi vittu hauska läppä, mitä mun työkaveri muuten sanoi. Tiedätkö mistä huumorintäyset kokit tykkää? No. Unipelleistä. Meidän kameranainen ei tajunnut. Kato se ihan hämmentynyt. Mitä? Ehkä sun pitäisi olla täällä meidän sijaan tekemästä koltsaa. Mä osaan kokata. Sä oot nainen, eikö sä pitäisi olla passiivinen? Wow! Pasti! Minä me China sama. To my Jarby sound. We fell in love. Seuraavana on Hitto Wither. Mitä me ajatellaan Witheristä? Voit kutsua pari kaveria sinne ja sit voitte seistä rivissä nätisti.
Who's getting the best head? Näyks mä tässä? Kyllä sä näet vähän, mutta sä voit pyörää tästä sillä nopeasti kerran ja sitten... Mulla ei oo Uno, joten painu vittuun. Senkin kusimuhlu, se tuli ilmatteeksi sun Xboxiin! Mä en saanut sitä, mulla on ihmiskunnan vanhin Xbox. Eihän mä ostin mun sen julkaisupäivänä senkin pelle! No ei mun boksilla vaan. Sulla on Uno senkin mulkku! Mulla ei oo sitä senkin vitu. Uno! Mulla ei oo Uno, senkin on mun kölys. Me Arkadoonkin voit ladata sen sieltä ilmaiseksi, saatana tyhmä paskiainen! Se on joku tyhmä korttipeli! Ei me edes laskuta siitä! Arvaa mitä meidän täytyy tehdä. No. Varastetaan vaan Rauski joka ikinen läppä ja laitetaan se video. Onko se shotti sulle siinä? Joo, shotti mulle. On sitä shotin mun kanssa. Se vitu Jossi, no niin. Katsotaan asiaa. Jos mä saan päättää sen, niin kuule Jesse. Jesse. Name leak. Vettä tossa. Mikäs mä laittaisin itselleni päällä? Mikä kuvastaa minua eniten? Varmaan toi Rabbids. Kumpi niistä, 1 vai 2? Ykkönen. Ja sit pistää joku ihan vitun tosikko, teekö sä tausta siihen sellainen joku metalli. Hello! Oh my god! Oh my god! Mä yritin tänään voittamaan, en kanna minkään seistä tiellä. Jänistä vaan pitäis ottaa korvista kiinni ja heittää parvekkeelta alas. Mä en tiedä muuta jänistä, mitä mä haluaisin ottaa korvista kiinni. Vittua. Sulla on tämmönen! Miks? Oh, se oli hieno. Vitu hirveä. Mä sitten sopii siihen, niin sen takia mä otin sen. Hei, meillä on uudet tyypit. Luna ja Chomper, vanha kuin Chomper. Ravageri! Miten me ollaan mietin Ravagerista? Mut tulee verta näistä. Haas. Jaa hetki, mut tulee verta näistä, apua. Oh no. Vitu liian horni. Miks me ei liikuta? Oh. Okei, fine. Cool. Okei. Millainen pool me tehdään? Guards, ota Ei. guards. Ei? Tehdään mainitulla pony-figuuri purkinsi. Okei, mä oon idessä. Okei, let's go. Kun mä teen sen lasi. Glass. Tai automaattisesti tehdään se lasi yhdessä. Okei. Tää tulee olemaan aika outoa myöntää, mutta Fluttershy oli mun pitu lapsuuden crush, kun mä olin... Nonni! Se on niin ihana, se on niin raukka. Mä olin sen Miikka. Niinpä onkin. Hei, mikä se on? Item frame, eiks niin? Joo. Mä laitan item frameen sen kukan, tiedätkö? Joo, se söpöysmerkki. Joo. Mikä olisi sun söpöysmerkki muuten? Varmaan roskis. Metsilais Sanders. Mä pääs Hei, mä laitan tän, tää vähän täyteen. Täyttäen tätä fastis. Joo, mä tuun. Siis tää morpe soksettaa IRL oikeesti. Welcome to the cum jar. No. Vähän keltaista lasia kanssa. Vittu. Me saadaan mitään pultin takia. Oli ihan vittu hauskaa pelaa hypikselistä. Venä. Ei okei. Ei, miksi mä oon näin huono? Mulla on ajokortti ja kaikki. Apua, joku heittää tulla. Se olen minä. Saatana. Oota hetki. Nyt sä kuolet. Tuu tänne. Tuu tänne. Ei! Miks mä saan bulletpilli? Päivää, Leonardo. Päivää. Haluatteko kuulla tuosta mun yhdestä baarireissusta 3 viikkoa sitten? Kerro ihmeessä. Kerro ihmeessä. No, siis sehän alkoi siitä, että mä ajattelin, että ehkä viikonloppuna mä en juo. Mutta sillä viikolla mä en juo. Sun pitää hypätä ja painaa ympyränäppäitä, jotta voit kävellä köysiin.
Pentti, ainut juttu mitä mä painoin kohta sun pyörään mutsiin. Pentti nyt väärin, se olikin 4 näppäin. Pentti, mä tipuin tänne autojen kanssa. Okei. Isn't it Iron Pig? Isn't that kinda iron? Niin. Musta tuntuu, että mä oon joka ikinen kerta tehnyt ton saman vitun vitsin, kun joku tekee jotain ironista. Kinda ironista. Vittu suutun oikeesti. Arvo mikä on oikeesti ironista. No. Pysähtyä fyysisesti stop-kylttiin. Mä menetin niin kuin puolet mun aivotoiminnasta ton kommentin jälkeen. Miten niin menetit? Se oli hauska. Oh my god, mä tunnen fyysistä kipua mun aivoissa Fastissa, että äly. Ai, että ironista, että jäi stop-kylttiin jumiin. No joo, siis toi on niin typerä. Miten niin typerä, it's smart. Mä oon niinku Bo Burnham, oikeesti. Ai saatana mun pää. Vähän niinku se jätkä, köyhä jätkä nimeltä Rich oikeesti. Menikö sä et ymmärrä? Sä et ymmärrä. It's continuing. Äkkiä kolikot tänne ja mä haluun kiihdyttää. Mitä vittua se on kiihdyttää sua vihdyttää. Tehdä sitä milloin vaan. Ei rengas nämöi. Ai. Ei mitä vittua? Bumerangi! Apua! Ei! Saatana! Paska, mä en tiedä missä on sut. Me ollaan sun talossa. Oli miten oli. Miksi Lailla on 6 sormea? Tullaanko Clockwork-osista? Mitä? Niin muuten mitä vittu? Anna mennä, anna vittu. Oh my god. Vittu jänis on. Oh my god. Onko tuo porkkana? Vai onko se vaan iloinen nähdä mua? Oh my god. Ketään ei tuu kattoo tätä videoa. Se porkkana ees mies sun hampaissa, vaan meni tuon hammaskoloon. Real world, or is this fantasy? It's fantasy. Nyt mä en edes vittu itsekään enää tiiä. Tää on ihana, tää on ihan vitun söpö. Kärpänen just meni ja tappoi ittensa mun teehen, et on jumalat tosissa. Suicide. Mä en haluu enää lentää. Hei Nels, kun mulla on sulle teetä. No hyi vittu. Ei kun Kumpaa teetä siis? Mieti kun toi Kärpäsen kaverit menee kertoo sen jollekin muille, että mulla on sulle vähän teetä, teisikö sä toi tampaa? Jos me laitettais meidän vihakanavat yhteen. Vihakanavat? Vihakanavat. Joo, tervetuloa mun kanavalle. Tällä mä vaan vittu vihaan. Mä oon sanaton. Mä oon ihan vitun sanaton. Olin sanaton sanoja. Mikä tässä on tämmönen lätkä? Laimello. No ei täkään skouttia nähnyt koskaan. Sä ei mitä? Darling, you don't know anything about fashion. Mä oon antanut nyt 2/3 tässä pelissä. Oho! Mitä? Mitä? Onks tää nyt ihan... Mitä? Vuora pistä noin piiloon. Oho! Joo, sun tavarat on täällä tosiaan. Mä en tiedä, Nelsko teki tämmösen jonkun systeemin. Tää on sulle tervetuliaiskyltti. Tervetuloa Kakku pelaamaan meidän upeeseen serveriin. Tästä huomaa, että Nelsko on kirjoittanut. Niin huomaa. Sun kamat löytyy tän puun päältä. Täällä on yksi TNT-trappi kohta isä. Work in progress tää man cave täällä alhaalla. Älä katso tuota yhtä seinää. Mitä yhtä seinää? Tai itseasiassa kumpaakaan seinää. Mitä tässä on tapahtunut? Miksi tossa on näin kolo? Fastis. Se on sinun vika, sinä rakensit tämän läpeistä. No vittu! Ai olis voinut vaikka vähän alemmas tehdä sen vitun kato, mut ei pitää koskea siihen vitun rajaa siellä ylhäällä. Sori. Isillä ja äidillä on ne vähän. Teillä on vähän riitaa. Hei, joo. Apua! Ei vitun piranha planttiin, ne mun pientä pippeliä. Ei se kyllä pieni ole. No ei olekaan, kiitos. Mä pistäisin menemään tonne suuntaan. Sitten... Ei. Mun täytyy pistää tää tähän, niin se menee sit läpi.
Ota Anna mä pistän sen noin. Ei, nyt vittu Nelsku. Nyt Mä vittu. laitan sen, mä laitan Oh my sen. god, mikä vittu nuoraa. Sä laitat sen siihen. Vittu sä oot kyllä hankala ihminen välillä. Oletko minun saalis? Mitä sä veikkaas? Riittääkö toi tungsten pikaksi vai kannattaako mun tehdä kans platinumi? Mitäs mäkin saisin Onks varmaan ihan? Mitäs Perry, jos tekisit jotain? Mitäs Perry sä oot? Perry, tila pelaat tää vittuun vedä. Mä sain Mechanical Eye. Tää on tää bossi. Hei, jätkät, mennäänkö takaisin baseen? Ei, mä oon just siellä tulossa täällä. Oi mikä se vittu mikä täällä nyt, hei nyt! Vittu toi nyt tippu taivaan, toi vittu... Oi! Ole hyvä, mitä oikeastaan? Naisten. Vittu bitch. Mä nyt teepousaa siellä taustalla, mä yritän jutella tytöille. Viilas. Maton jäbä. Jätkällä on komea letty. Mä kuolin! Prigi. Sä just Kavateet on skeletonin vieressä. Sä kovasti uhosit, että sä oot hyvä Minecraftissa ja... En mä oo ikin sanonut, että mä oon hyvä Minecraftissa. Kyllä sanoit. Sä sanoit, että Fastis kultamuru. Minä tiedän, että sinä löytyisit muuten pelaamaan yksin. Niin minä olen Minecraft Pro ja minä pääsen tämän pelin minuutissa läpi ja sulla on tosi iso pippeli. Ja... Ei ollut tasaluku, sori Fast. Nyt alkaa kuulostaa tutummalta. Mä en jaksa odottaa sitä, että me voidaan alkaa ottaa työharjoittelijoita ja olla maksamatta niille palkkaa, kun ne tekee oikein työntekijän duuni. Eikö silleen tehdä nyttenkin Suomessa? Joo, se oli se juttu. Mene! Oh my god, päästis mulla leisku kahvit vittu ihan kaikkialle venannut hetki. Vittu suihkus kahvimassa muusta kun tää oli se ihan officelta tää kyllä vittu. Miten sä leititte kahvit kaikkea? Kun se oli mun suussa ja sä huolet vaan mene, niin tää lähtee vittu kahvisuihku saatana. Mun koko näyttö on ihan kahvissa ja mun vittu naama ja vaatteet on kahvissa. Vittu oikeesti päästi. Älä tekee sun olemattoman kahviin. Me voin kuolla täällä pelissä, kun tää aika ei lopu. Ota aikaa! Haukko tietää yhden loistavan Tinder-interaktion, mikä muuten mulla oli. Mä ottelin semmonen match-tyypin kanssa nimeltä Kyllikki. Vittu Kyllikki, mieti. Kyllikki. Se vaan laittoi mulle, että hei, mites sulle menee? Ja sitten mä laittain sen. Olen kaivannut sinua Kyllikki. Miten tää toimii? Klik. Money in return 30, kuka vittu maksaa noin isoilla. 30 €. Alo ihan vitusti asioita. Mitä Tästä ei vittu makseta, haloo! Tässä on vittu... Tää turpaas, jos et saa... No moikka, tervetuloa tänne Tää ei oo yhtään realistinen. Oh my god, kortilla, okei. 22. Painu vittuu, kiitos. Kiitti. Tulkaa myöhemmin. Vittu nuorella älä osta näin paljon tavaraa. Okei, Fastis, mä en haluis hopuuttaa. Vittu täältä lähtee asiakas. Fastis! Fastis. Siis ne pistää näitä tavaroita niin hitoasti tää. Älkää kaikki maksako käteisellä, oh my god. Me tarvitaan toinen kassa vittu ASAP oikeesti ajan sairasta. Mä en ota, mä oon vieläkin täynnä vie kaljaa päälle, niin ei saatana. Niin, sä söit leipää ja sit sä olit ohrapytytelä. Häh? Leipää ja leipää. Chellit! Se on shot, ei saas, ei! Ei se on sitä vittua! Ei, mitä vittu? Ei, tää ei oo kivaa! Ei! Vittu me ohi! Ei se humalassa. Mulla on tavarat rautafulleihin itsellä nyt. Okei, siistiä. Mulla on kala.
Miksi täällä on 24 ihmistä katsomassa? Mitä tapahtuu? Eikö te ole koulussa tai töissä tai mitään? Täällä on tyyliin ne päättäjätkin noroviruksessa. Niin. Oh jes, fasti striimaa. Purraa saakeli kattoo tätä striimiä. Tuo vitun läppä juttu toi. Että paskaa tulee kummastakin päästä. Oho, toinen varastaa. Oota, katsotaan. Ei vittu, se toinen kymppi tuli, mun on pakko ottaa shotti. Nyt lähtee. Kuotta 2 kulausta. No, katsotaan mikä se tulee. Oh god! Piinisääs! Bliidiprokki! Miksi sä teet bliidillä ihan saanut? Niin. Ai mä jään alle. Lopeta! Oi mikä väistä! Oi saat! Ei! Käärme! Ai vittu. Oi nyt rauhoitu. Käärmees hyökkäys! Yes! No! Oh no! Komposaurus, okei. Me ollaan robotteja, me ei mennä komposiin. That's right. Onko mut kelaa, että Cheek vaan meni. Vedän shotit päähän, kun Kurt Cobain ja Jenni vaan sekos. Ja ootte vaan silleen, että joo, jep, sokka vittu irti. Apua, toverit! Älä sä oot tiellä, lemme muualle. Mä voin lyödä, kun sä oot siinä tiellä. Teillä oli tosi intiiminen hetki siinä meneillään. Se näytti sitä, että sä haluat pussata sua yhdellä sitä tuulille ja sitten ei pistetty tehdä mitään. Mennään! Let's move! Oh my god! Mitä tapahtuu? Mitä me hupataan tätä puuta? Mitä tapahtuu? Pääsen yhdellä tavalla pääsee tonne ylös ja se on näin ja sit... Moi, haluatko sitä? Joo vaikka, kiitos. Ai. Kiitos. Ei tarvitse puhua. 30. Noin, muistetaan sipuli. Onko sulla muuten mitään, nyt kun me tässä kokataan ja meillä on 2 ammattikokkia tässä, niin onko sulla mitään spesiaalivinkkejä ruoan laittamiseen? Mitään erikoisvinkkejä, mikä voisi olla niinku ihan päivittäisessä ruoanlaitossa, niinkö? Kannattaa kaita! Ei vittu! Guacamole! Sulla on se sä oot Don Rosa inspiroiva, sä saat yhden allekirjoituksen ja kattokaa mitä se teki hetkellä. Mä olin Turussa parin kaverin kanssa. Minä, Leksa ja Ookke. Otin kaikki tulos tuolta karaokebaarista. Ookke oli sellainen, että hei, mä haluan käydä hakemaan jotain iltasyötävää. Mä oltiin just käyty KFC:ssä, niin mä en ymmärrä miten sillä ei nälkä vielä, mutta kuitenkin. Mä oltiin Leksan kanssa sillä, että juu, ok, soita sitten ovikelloa, että mä tuun avaamaan sulle. Meni joku 15 minuuttia, se tuli takaisin. Mä käyn avaamassa sille ovea ja mä sanon Leksalle ennen sitä, että hei, mä pistän tän uunin päälle. Ja mä käyn avaamassa sille nyt sen oven. Ja se on sellainen, joo vittu, mene vaan vittu. Niin mä sit menen avaa sitä ovea. Mä otan, ihan varmuuden vuoksi mä otin avaimet mukaan. Että jos se nukahtaa, niin se vähän vaikuttaa siltä. Pääsen alas, avaan oven, kävelään takaisin ylös. Sitten kun mä päästän siihen ovelle, niin mä olin jättänyt sen oven vähän raolleen kanssa. Niin se ovi on mennyt kiinni. Me yritetään huutaa sille Leksalle, että Leksa, tuo avaa ovi. Kello on siis joku, mitä vittu se oli, joku 5. Ei tuu vastausta. Me odotetaan hetken aikaa, soitaan sille ja se me toivotaan, että vittu se on äänettömällä. Se on aina äänettömällä puhelin. Sitten me yritetään keksiä jotain muuta tekniikkaa, miten me saadaan kiinni. Niin me kolkutettiin sitä vitun... Mikä se on se? Mistä tulee postilukkua ihan täysillä. Leksa! Huhu! Se laittoi yli joka ikinen vitun naapuri heräs. Ja sitten ei näkyy nyt vittu missään. Ja niinku, sit me tehtiin kaikkea, että me soitettiin vittu musiikkiakin siitä vitun postiluukusta. Ja sit me niinku se herätys soitti siitä postiluukusta ja ei mitään reaktioa mieheltä. Ja sitten me muistaa, että ai niin! Mulla on se avain. Ja sitten me katsottiin se avain ja Veikko on sellainen, että tää on mun auton avain. Olin ottanut vittu väärät avaimet. Ja siis kontekstina mä oon siis vittu, mulla ei oo kenkiä taikka takkia taikka mitään jalassa. Ulkona sataa ihan vitusti. Me päätettiin, että vitut, me mennään sit autoon nukkumaan. Niinku, ei tässä mikään muu auta. Me mentiin siellä sateessa sinne Veikon autolle. Sitten siellä me nukuttiin joku 4 tuntia ja sitten Leksa tulee sieltä vittu 8 aamulla tai milloin se tuli ja sillä miksi te täällä nukutte? Vittu, miksiköhän me täällä nukutaan? Mietipä sitä. Niin jotenkin toi, tiedätkö, oikein niinku sellainen
suolaa haavoihin. Miksi tää nuku? En tiedä kans. Mä puhuin muuten pitkästä aikaa mun friendin kanssa, ketä niinku puhuu kaakkoismurretta. Se sanoo niinku miu. On nyt hiljaisenkin kissapoju. Hei, fast. Tossa oli yksi kullu. Cool, kiitos. Oi, hei, kato kuinka pitkä Nyt oli vähän liian lähellä tuo. Alkaa YouTube-draama. Kakko, haluatko sä rakentaa itsellesi jonkun mestan tänne? Siis jos annat on Joo. Mitä? Ei, tietenkään. Ei, mitä olet sanomassa? Anna mennä vaan, ei mitään hätää. Noniin, tähän lähtee. Sitä jumalauta. Noin. Ja näin. Ja sit... Ja hyvä kun teit sen oven siellä. Noin. Näin. Noin. Kiva, kiitti avusta. Näin. Ja sitten... Tohon kylttiin. Kakkuhin. Vieras. Maja. Ei, wow. Saatana, tämmönen vitun paska oli. Tuhoaa meidän hienon talo. Aika tärkeää. Meidän äijäboksi. Me mennään koko tekee omaa taloa, saatana. Mä en tiedä miten sä oot päästy kestämään tällaisessa talossa. Saatana, me mennään nyt. Kakko, me jätetään Nelsku nyt tänne näin ja lähdetään. Kakko, mä otin meille rakennustavarat, lähdetään viittumaan. No niin, olisiko tässä olisi hyvä? Tässä on hyvä. Hei, mulla on meille vähän rakennusblokkeja. Noniin. Loistavaa, parasta rakennusblokkia mitä löytyy. Mitä se tuijottaa meitä sieltä vuoren päältä? Vois hakea kahvia tässä välissä. Ihan rauhat. Täällä on 2 minaa aikaa niinku konvinssaa, että toi talo tulee pysyä tuolla. Ok, bet. Tähän tuohon portaat toiseen kerrokseen. Joo, tommosia kiertoportaat. Ei vittu. Kato, ota. Tee niistä kiertoportaat. Joo. Hyvän näköinen oo. Tää on siis mestariteos. Mä laitan meille valastusta tänne. Mut ei kuitenkaan liikaa, koska se on sit huone, jossa on liian valosaa. Joo. Ei saa pistää kattolampua. Joo. Kato, eikö se päin? Sisätilan vesippu taas. Mitä? Tää on kaunis. Siis tämähän toimii kylpynä ja suihkuna samaan aikaan. Niin ja vessana. Kaikki samassa. Siis kaikki samassa. Ei oo leikattu nurmikkoon vuosi. No niin, tervetuloa Nelsku. Täällä me tehdään host tour. Ei, tässä on tosiaan kaikkeen paitsi Nelskun koti. Aha, se lähti siitä heti. Sitten siinä on ovi. Ovi löytyy. Oi vitsit sentään, että ootte tehnyt niin hyvää työtä tän oven kanssa. Kato, ovi toimii eikä mene rikki. Siinä on vähän lisää ovia. Jos haluaa niinku yläkertaan mennä, niin pitää avata nää ovet. Ja tässä on tää meidän suihku. Tää on monikäyttöinen. Suihkulavuaari, kylpy ja WC samassa. Bro sanoo suihkulavuaari. Kaikki on samassa. Eli jos tulee... Mä oon aina halunnut tappaa itteni. Se on just näin. Se ei oo just näin. Mut siis, jos niinku esimerkiksi hätä tulee, niin sinne voi vetää jöötet sinne. Sä teet tätä sun työkseksi. Niinku näkyy, talojen rakentaja. Sitten näet täältä näin yläkerrasta, kun tuut tänne ylös. Ja sä näet täältä maisemia. Ja sit sä näet täältä kans vihoset naapurit. Vihosia naapureita kanssa. Näetkö niiden ilmeet, ne haluu oikeesti tappaa meidät. Meillä ei ollut rakennuslupia. Meillä ei ollut tässä rakennuslupia. Noin itse asiassa Suomen valtiolta tuli ottamaan meidän... Miksi suklaalevy maksaa 5 euroa? Mä oon tän Ronin pelaamatta sitä. Tuu mennä tappaa fastis. Joo. Älä, ota. Mä heitän tän pois, mä luotan suhun, tiedätkö? Kato. Juu. Noin. Noniin. Mites me tapetaan sen? Ota. Tönästään sen. Joo. Hetken väärä suunta. Ota. Noin. Hetken, mä laitan sen pois. Noniin. Okei. Mä haluan mennä tonne ohjaamaan. Me siitä vaan yli, joko? Okei. Sieltä läpi. Joo, me eteenpäin vaan. Oi suutu! Me eteenpäin! Hell yeah! Juoksen koko ajan.
Kerran intohimoinen taideopiskelija, joka kehitti omaa visionääristä tyyliään. Valitettavasti taidemaailma ei ollut valmis hänen kineettiselle estetiikalleen. Joten hän antoi mitä ne halusivat. Joten hän otti vallan Natsi-Saksan. Kiitos paljon, oikein mukavaa päivää teille. Mutta toi huorausta näin tyhtä. Myös tästä halvalla riisiä. Moni kauppa nykyään tekee sillä, että ne on nostanut niitä uusien tuotteiden hintaa. Se on staattisesti, että porukka luulee, että ne saa paremmat laatuisen tuotteen, mutta jälleen ne vaan maksaa enemmän. Joo. Meidän pitäisi tehdä samaa. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, paina ei S-etukorttia näppäintä. Jos sinulla ei ole S-etukorttia, olet huonompi ihminen. Me ei saada ikinä mitään vitun sponsordiiliä. Ei saadakaan, ei tätä menoa. Hei, mitäs teille? Ihan vitusti ruokaa, kiitos paljon. Tulisiko teille muuta, saatana? Taisiko mitään muuta, perkele? Ei niin justis. Sitä vittuun paistiakin. No siis kai tässä pitää kohta ottaa niinku oikealta tubettajalta vähän. Mä en ikinä tee mitään tuolla. Pentti mua jännittää ihan vittu. Pentti, mä en oo koskaan tehnyt tätä aikaisemmin. Pentti, mitä nappeja mun piti painaa? Outu mua. Pentti, vittu taris. Moi sun. Sinäkin salille. Kato nyt itse. Sano moi kameralle. Sano moikkuu. Sano moikkuu. Hei homo. Niin. Luin tämmösen jutun. Pepsillä oli joskus Ysärillä, vai milloin sillä oli? Kuitenkin oli semmonen pistekampanja, että kun ostit niinku Pepsi-tuotteita, niin sait pisteitä. Ja sit se pystyi lunastamaan niille pisteillä eri asioita. Ja pääjuttu oli, oliko se, kun sä sait kuinka monta pistettä? Kuinka monta 1000 pistettä? Se oli joku 700 000 pistettä tai jotain, en mä muista. Asua, missä kamera menee. Niin sit siellä oli joku taistelulentokone. Mitä? Joo. Ja niinku ihan aito. Ihan aito taistelulentokone, ainakin sitä ne lupaili. Ja joku äijä, jolla oli joku tämmönen miljonäärikaveri. Ja se päätti, että me muuten vittu ostetaan Pepsiä ton noin pistemäärien niinku edestä. Ja ne osti yli 700 000 Pepsiä. Ja ne meni lunastaa sitä, että meillä on näin paljon pisteitä, että antakaa meidän taistelulentokone. Niin sit Pepsi meni sellainen, mitä vittua. Niinku ketä tahansa menisi, että ei nyt ketään hemmetin idiootti, josta 700 000 Pepsiä. Mutta ne teki kuitenkin sen. Sinne on sillain, että joo, ei me itse asiassa voida tehdä noin, koska normaali ihmisellä ei voi olla taistelulentokoneetta käytössä. Ja sitten tästä oli hirveä oikeusjuttu ja sitten sinne otettiin kaikkia tommosia armeija-ihmisiä, että voiko itse asiassa normaali ihminen omistaa taistelulentokoneen. Ja sinne vastasi, että no jos siinä ei ole mitään aseita, niin käytännössä se voi olla kaikkea tämmöstä. Sitten Pepsi loppujen lopuksi oli sellainen, että ei hitto, me maksataan tälle joku määrä, että se jättää meidät rauhaan, koska me ei tää ei koskaan lopu. Ja sanoi sille äijälle, saat $1 miljoona, jos lopetat tän keissi. Ja se oli silloin, että itse asiassa en ota. Ja arvaa miten loppujen lopuksi tapahtui. No. Ne ei saanut mitään. Niin kumpikaan. Siis ne äijät, ketkä maksoi niistä Pepseistä. Vau. Ois legit kannattanut ottaa se miljoona. Niin. Ois jäänyt 300 tonnia voitolle. Ja arvaa mikä oli aika hauska juttu, mitä ne meinas tehdä aluksi. No. Ne meinas antaa sen minitaistelujettilentokoneen, mikä oli siinä mainoksessa sille äijällekin. Ja se olisi ollut mun mielestä isoin trolli ikinä. Niinku chillimusiikki, chillimeininki ja kukaan ei hoputa tai ei vittu. Mikä pop? Koti on aika säälittävän.
mulla on sillä paranteluehdotus. Mä teen meillä sellaiset seinät, jotka pitää niinku kaiken pois. Oikein, oh my god, mä oon aina halunnut tämmöstä. Ei, et sä nyt tee sitä tolla. Mikä tämä on? Tulee kiveä vastaan. Missä on dirttiä? Ei täällä tuu dirttiä vastaan. Ei nyt tulee soraa. Sä olet siinä. Enkä ollu. Miten pääsin taas pois? Ei! Ei! Vasti! Ei! Käy hakee, ota, mä annan sulle waterbuketin, mene hakemaan ne. Näytä maailmalle, mistä sut on tehty. Go, Briggy! Minun rakas tyttöystäväni, saanko kertoa tämän tarinan striimissä? I don't like where this is going. Tiedät, liittyy sormittamiseen. No. Tää kuulostaa vähän. Tämä tarina menee näin, että... Oltiin tosiaan tyttöystävän, hänen siskon ja hänen siskonsa poikaystävän kanssa hännaamassa. Tyttöystävän sisko kysyi multa, miten sormitat, ja sitten mä näytin. What the fuck? Tää ei oo näyttänyt, mä oon sellainen, että... Hyvin! En tiedä, kaikki mahdollisista nauraa ja siskon poikaystävä antoi mulle kivet käteen, että... Sälläni on 2 sutta ja ne aikoo panna. Oho. Kai niillä on kondo. Keru, muistatko sä mitä mä silloin sanoin sulle joskus aikanaan, kun sulla oli treffit joskus? Joo. Joo. Haluatko sä kertoa? Okei, no... Haluatko sä kertoa vai kerroks mä mitä mä sanoin sulle? Joo. Minulla oli minun eksäni kanssa hassun hauskat treffit ja mä kerroin Fastikselle tästä asiasta ja sit Fastis laittoi mulle viestiä, että nais, että muista käyttää kortsua, että et saa orgasmi. Hei! Mitä? Et sä voi näin tehdä! Moi. Hei! Moi jätkä! Oi, mitä vittu? Mihin mun koira jäi? Sori, mä oon tulossa. Ei, mitä? Ei, no Irrota! Mä tein Kerulle merkin, minkä se varmasti tunnistaa. Teet sä jonkun pippelin sinne? Mä en kestä. Mä oon kohta. Kato toi honkuori. Mä otan... Ei vaatteis! Sanoisin tuota pahaksi sanaksi, jumalauta. Siinä on sulle kuitenkin kruunu. Jos se lohduttaa. Ja tossa on tuolla niin. Oh, kiitos, ja tänne sikällä mennyt ja vetäisi. Oh my god. Kiitos niin paljon. Oh my god. Ei mä haluun snipun nyt, et jumalauta. No ota se vitun. No ota se vitun snipun. Ota se Vittu, mutsi se rakasta sua. Fiilikset on kyllä jo ihan... Tiedätkö Evangelionin lopussa se Fantameri? Onneksi olkoon. Kumpi on Asuka ja kumpi on siinä. Roomassa oli tosiaan tämmösiä, tai tämmönen niinkun valtias kautta niinkun, valtias. Ja sun täytyy vittu keskittyä tähän uunoon ihan saakelisti. Roomassa oli semmonen valtias, kenen Me hävittiin tää. Mä en vittu voi kertoa mun juttu, kun tässä tapahtuu koko ajan niin paljon. Roomassa oli tämmönen valtias, ketä reasonably tappoi hänen vaimonsa, kun hänestä tuli raskas, tai se tuli raskaaksi. Ja se nyt niin hauska ollut. Nainen sinä. Se juttu ei pysähtynyt tähän, vaan siis tappoi tosiaan hänen vaimonsa ja sitten tässä vaimon hautajaisissa se oli sellainen, että vittu mä oon niin surullinen, vitun vaara tuli raskaaksi kun panin sitä ilman kortsu. Niin kuitenkin niin, se siellä niin kuin, siellä oli siellä katsomassa siellä oli niin kuin tämmönen todella kauniin näköinen mies, niin kuin tosi naisellisen näköinen mies. Joo.
Oliko mitään muuta lisättävää? Please kerro loppuun. Niin siellä oli todella kauniin näköinen mies siellä katsomassa. Ja sit se valtias oli sellainen, vittu sä oot hyvän näköinen, mä otan sut. Ja sit se oli sellainen, mitä? Ja sitten tosiaan hän otti tämän kyseisen miehen hänen niinkun, vähän niinkun boy toy, teikö, semmonen seksikumppaniksi. Ja hän teki hänestä niinkun kiltisti vähän niinkun supersankarit-ryhmän X-Man, niin leikkaamalla sen pallit pois, niin... mä en ajatellut yhtään. Sori, mä ajattelen kreikkalaisia ja niiden pallittomia femboita. Niin sillä oli jo semmonen uusi vaimo, koska se oli kreikkalainen valtias, tai roomalainen valtias, anteeksi, mä menen kreikkaan roomalainen valtias kuitenkin, niin niillä oli aikainen voiveri, että ne pystyi silloin tekemään mitä tahansa. Niin kuitenkin niillä oli niin kuin häämatka tulossa. Ja se ei ottanut sitä sen uutta niin kuin vaimoa sinne, vaan se otti sen vitun just kastroidun femboin sinne vitun aivan. Sinne niiden juhlimisparaattijuttuun matkalle, mikä olikaan. Pari vuotta sen jälkeen niin ihmiset ei tykännyt tämän valtiaan, oliko se joku verotusjuttu vai mikä se oli, ei tykännyt se jostain, joku rahajuttu se oli. Niin Joo. Tosiaan ei tykännyt sen niistä päätöksistä, niin ne tosiaan tappoi sen. Ja sitä ennen sitä tappurituaalia, niin niillä oli ihan massiiviset vitun orgiat, missä tätä fempoita heitettiin niinku ei joo! ympäri ämpäri niinku julkista vessaa käytännössä. Ihan kivat tosiaan varmaan sille. Anyways, toi yksi saa turpaan erittäin kovaa. Nice! Ja sitten tämän jälkeen niin se femboy ja sitten sen valtian entinen vaimo, niin silloin on siihen aikaan yleensä, niin jos oli joku aikaisemman valtiaan niin tämmöinen vaimo ja joku muu, niin ne siirtyi sille jollekin toiselle valtialle. Anyways, tämä toinen valtias kans tykästyi, sanotaan näin, erittäin kovasti siihen vitun femboihin siellä. Ja siis se on oltava joku niinku Hades-tieri, tiiäksä? No niin, Hades-peli? Joo. Niin vittu, no ihan saatanan komeita ja söpöjä kaikki siellä. Niin, just niin se varmaan jotain sen näköinen. Ja meitä ei oo palleja esteenäkään. Ja kuitenkin. Haluatko tietää hauska jutun? No kerro. Sekin äijä vei sen sinne vitun matkalle tai vitun romanssireissulle sen äijän, eikä sitä paikkaa. Meillä on tuo tappamatta yksi toi Evergaol ja sitten tuolla on toi iso alue tuolla niinku etelässä on tää koko saatana yksi iso alue, mitä me käytäis läpi. Keilidi. Ei, vaan etelässä. Sanoin mulle vielä, että sä tuossa ilman suuntaan. Älä viitti! Älä nyt tee mitään. Stop! Bro, mä oon aika paljon minttua vetänyt. Mitä vittua toi Juppe laittaa mulle? Se kattoo vissiin sun striimiä ja laittaa mulle, että vittu kerro sille missä on eteen. Kyllä mä nyt herran jumala tiesin, että etelä oli niin kuin ns alaspäin kartassa. Et mä jotenkin menin ihan lukkoon. Vittu mä en ihan lukkoon. Se tuli paineet. Mun tyttöystävä kattoo mun striimiä, mä en vittu, hei, et sä voi mut tehdä mulle näin. Well, that's a lame excuse for an excuse. Eikö mä saan kuulla tästä vuosia? Ei, Bradley you're beautiful, niin. Niinpä tuolta minä näytän, kun mä en tiennyt mikä etelä on, saatana heti. Ihan saman näköinen, sake. Nyt oikein. Kokeillaan 5 minuuttia timerilla, että millainen olisi kiva neilasku, siis semmonen tosi mukava. Onnistuttaisiko me ollaan niinku mukavia toisellemme 5 minuuttia? Pitäisikö, otetaanko semmonen timeri? Nyt pistät sinne videon reunaan timeri. Joo, vielä vähän noin. Ai että. Nyt voidaan jatkaa video. Hei Siri! Mun nimi on kyllä Kedu, mutta... Pistä ajastin päälle! Okei. Moi Fastis! Tosi on mukavaa pelaa sunkaan Minecraftia. No, hiljaisuushan kuulostaa todella hyvältä tällä hetkellä. Onneksi olet hiljaa. Hetkinen, se ei ollut kiva. Pahoittelen äskeistä. Miksi sä puhuu? Fastis.
Onks sulla kaikki? Mä halusin nähdä, kuinka vankelin sä meet heti, kun sä et vois kettuilla mulle. Sä olit jauhukassa, ei edes mennyt yli 30 sekuntia. Jauhukassa. Miksi se puhuu mulleen? My favorite. Saatana.